Moi kaikille ja kaikki, jotka katsoo tätä videota, niin varmaan tietää, että tämä on animaatiokanava. Mutta mitä kaikki ei varmaan tiedä, on se, että mikä on mun motivaatiolähde. Se on Glitch Productions. Ne tekee animaatioita ja joo, ennen kuin kuka sanoo, että ne tekee 3D-animaatioita, niin ne kulkee käsi kädessä, niin kuin näet tässä. Joo. Ja mä oon kateellinen niille, siitä, että niillä on suut. Joo, en mistään. Ja joo. Ne on tehnyt monta rakastettua hahmoa, kuten Jax, Ann ja se joku Gobble-homma, jonka nimeä mä en osaa vieläkään sanoa. Joo. Elikkä koittaa saa 5 tykkäystä. Ja se ehkä kuulostaa vähän urpolta, mutta mä oon vasta niin pieni content creator. Ja ainoastaan te voitte vaikuttaa siihen. Ja toivottavasti tää kanava menee johonkin. Mä puhun mun aivoille, koska mä tarvitsen terapiaa. Mut joo, Game Awards tuli just, se oli ihan hyvä. Ja mä en tiedä, tää oli vähän turha video ja joo, en tiedä. Toivottavasti tässä vielä joskus tulee jotain. Mä uskon, että sit tulee. Ja kiitos kaikille. Heippa!